pitää välillä näitä syvää kiviä, kevyt päivä ja soittaa tässä välillä aina. Täällä on tämmöisiä pieniä kiviä, niin ne on tässä vaihteluvuon. Sijaan on hyvä syvä kiviäkin välillä. Niin. Jos vaan löytää sopivan kokoisia silleen. Töön pukukin täytty kunnossa pitää. Puhkana. Silleen. Tilkkuja ei oo katka täällä. Ne siitä linnut osataan yhdellä jalalla. Me nukutaankin yhdellä jalalla. Seistää aina. Jopa päälläkin voidaan seisoa, jos haluttaa, yöllä varsinkin.